Tommi, tuu tänne. Tommi, tänne! Paikka. Kuka ei ajuu? Hessu! Elkä liikkuva. Me menetettiin kaikki. Eriko Seoko tuli. Joni, ei taas! Ja kuka tuolla tiedemies hengissä? Mitäs peliä tää tämmönen on? Ei jumalauta! Mitä peliä tää tämmönen, että meillä on tiedemies täällä? Ei vittu! Mistä se näkyy? Tästä ei näkii vittu. Minä olin ihan paikalla, niin se vaan... Ei, se vaan tuli se etestä, se ei tyyly. Niin, tästä oli siis vaan... Siis voi vittu, makee saa! No! En minä, vittu, minä en muistanut, että se ei saa liikku. Minä katoin Jonni pitkin ja hiippailin ja tutkin noita kamoja, niin sitten tullaan mäkeä ja tänniin minnuja. Ai, näkikö se siitä sinut? No näkikö! Mulla oli koko, se ei niinku Ai vittu. Me on jo kattelen vain Jonia ja näitä kamoja tässä mitä oli kuolleelle näitä metsästä. Makee vittu. No niin, mitäs pojat on täällä tekemässä? Ei kädet ylös ja kädet ilma. Osaatko sinä käyttäytty? Osaatko sinä käyttäytty? Mitä minä voin tehdä? Saatana. Nyt tämmöstä peliä perkele. Voitko sinä ne molemmat sinne? Ne ampu minnuu. Light containment zone overall decontamination in T-minus 10 minutes. Perkele, äijä leikki hengillä. Haluatko tähän herrasmies-sopimuksen? Oro! Täällä on käynyt pikku accidentti. Kuule! Täällä on ma- Ei helvetti! Ei Joni, ei! Ei vittu! Ei. Joni! Eikö sulla korttia mukaan? On sulla.
On, mulla on musta kortti. Okei, okay, sitten. Hetkinen, tässä tää paska. Eikö se voi teleportata tuohon? Voi, voi. Pitäisikö osa jäädä oottamaan tätä? Ui, ui, ui. Mitä tulee? Varokaa Naatti! Mulla ei oo panoksia! Tappakaa se! Ei! Ei vittu! Ei helvetti! Se elää mene sinne! Missä näkyy ruumita? Missä? Menikö se Iikki? Iikki ei kuulu tänne. Ei helvetti. Mä haluun uhrata. Me sinne paskaa pömpeliin. Mene sinne. Joku menee tuonne pömpelin sisälle. Mikä se on? Pete uhraa itse. Me tapetaan Tommi tällä. Kuulostaa ihan vitu hirveeltä. Me uhrataan Tommi tällä. Aina käy näin. Joo, no sitä mä just mietin, että onko se sillä entransella. Voi se olla. En tiedä, tuleeko tänne niitä kaasjoukkoja, kun ei oo meille tullut apuvoimia. No sinä et sen jäänyt nyt. Oh,